No niin, täällä meiningit jatkuu ja tossa nyt musiikkia kuunneltu ja vähän rommia tässä maisteltu. Että. Eli me ollaan maisteltu täällä vähän. Rakkeni on mennyt tossa ja sitten meillä on tossa toi. Barra Oak Bay. Tätä on mennyt vähän sen. No pikkusen tätä on maisteltu. Tää ei ollut niin hyvä tämä. Mut sitä on juotu eniten. Siinä on se. Ja fanien suosikki. Sitten tässä on oikein fanien suosikki. Fanien suosikki Mount Gay. Mount Gay. Tässä on niinku suosikkijuoma. Tää on ihan jonkunlainen, että tässä on niinku ollut semmonen. Nimi saattaa olla outo, mutta gayhän tarkoittaa iloinen. Ja tässä on niinku ehkä näistä, mitä mä oon ite maistanut rommia pitkästä aikaa, niin tässä on, suosittelen tätä maistamaan sitten. Ja ihan kyllä suositellaan. Tunnelmat, että mitäs täällä on muuten. Että. Hyvät meiningit. On kirkasta valoa. Kirkas valo, mutta hyvät meiningit on. Hyvin tullut maisteltua tässä näitä rommeja. Että musiikki ollaan kuunneltu, heviä ollaan kuunneltu. Def Leppard, Ozzy Osbourne, Black Sabbath ja Accept. Ja hyvin tuommoista vanhaa tässä. Vanhempaa kuunneltu heviä ja hard rockia. Että hyvä meininki täällä on ollut. Tutustuttu Niilokin täällä ja Niilokin on tuonut meille uusia biisejä ja uusia bändejä niin kuvioon. Että hyvä meininki tässä on ollut ja ei tässä kai sen enempää. Että joo, että hyvät rommit ollut. Joo, ihan hyvin tässä on mennyt. Ei mitään, mutta kun näihin kuvia, näihin tunnelmiin täältä. Kippis ja kulaus.